Hei vaan, vähän uutta blogimerkintää pitkästä aikaa. Tuossa on ollut vähän kaikenlaista, niin ei ole tullut nyt tuota taitettua viskadikseen yhtään mitään. Semmosta. Niin, ollaan nyt tuota kuukausi oltu tosiaan tässä ja normiarki on mennyt ihan niinkö Suomessakin about, että 8 kouluun ja 3 pois ja sitten siinä on muutama tunti aikaa tehdä mitä tykkää. Sitten 12:30 on ollut tuo iltavahaavarin laskenta, että sinne pitää aina mennä. Se on vähän semmonen tuommoinen kahalitseva olo. Niin, sitten on viikonloppu, siellä on saatu tehdä sitten vähän mitä tykkää käydä noita nähtävyyksiä katsoa. Silloin alussa me käytiin sitä Kumamoton linnaa katsomassa. Sitten täällä on se eläintarha, sitä ei olla vielä käyty katsoa. Se puisto kävästiin katsomassa eilen, siitä laitan jotain videoa sitten. Sitten on ollut kaiken näköistä muuta aktiviteettia, on ollut kaikkia grillihuulaa ja semmoista. Niistäkin laitan jotain videoa tässä, kunhan niin jaksan. Niin, sitten vähän jotain tuntoja, niin on ollut pikkasen ahistavaa tuossa joku aika sitten oli pikkasenko. Tuossa näähän ei osaa englantia juuri yhtään, että se on vähän pikkasen. Joo, ja sitten on tuo vähän silleen, eihän ne niin ulkomaalaisista yleensäkään niin hirveästi tahot tykätä, mutta ei ole niin paha kumminkaan kuin jossain Tokiossa kumminkaan. Varmaan enimmäkseen just tekee tuo, kun ei kielimuuri on 90%, niin se on vähän. Täällä ainakin nuo ihmiset on kyllä ihan ystävällisiä suurimmaksi osaksi. Asiakaspalvelu varsinkin on tosi hyvä, siitä voisi Suomikin ottaa vähän mallia, eikä olla aina naama jotain ostamassa. Joo. Mitäs sitten? Projektihommathan on edennyt oikein hyvin. Se alkaa olla jo jollain asteella valmis. Siitäkin laittaa video sitten, kunhan sitten huomenna alkaa taas koulu, niin sitä ottaa. Joo, olikohan tässä muuta vielä, mitä selittää. Mitä? 3 minuuttia vasta puhun. Jäi vähän tuosta kertomatta vielä. Tuossa niin ajattelin, että vähän täydentää tätä hommaa. Elikkä ruuasta pikkasen. Sehän on meillä on tuolla dormissa on syö, lounas ja päivällinen. Ja siinä on niinku 2500 kilokaloria tulee päivässä. Pahimmilla. Ja sitten kun vetää joku iltapala homma, niin se on aika paljon tulee niinku poltettavaa, mutta ihmiset ei ole kumminkaan mitään lihavia täällä, että ne on ihan semmosia. Jos suomalaisiin vertaa, niin on kyllä paljon paremmassa kunnossa, että ei ole kyllä läskejä, ei ole ollut. Yhdellä sormella voi ne laskea, niillä on varmaan ollut joku sairaus sitten, jos on ollut. Niin, ja sittenhän jäi niistä ihmisistäkö vähän selitin, että ne vähän pitää silmätikkuina, niin se on tietenkin kumminkin, että onhan niitä tietenkin niitä ihan semmosia mukaviakin on tosi paljon, niin kuin tuossa missä me käydään aina iltasi hakkeen vähän jakitoria, siinä on semmonen 30. Siitäkin laitan video sitten. Tai kun on se varmaan 30, pitää semmoista grillihommaa semmoisen supermarketin lähellä. Se on oikein iloinen aina, kun sinne tullaan. Niin, semmonen auto. No, mutta se on semmonen niinku auto autokojuyhdistelmähomma. Ja sitten on niitä muitakin jotain rantojen miehiä sitten höpöttää ylemmissään päissään kyllä, mutta kumminkin niitä on, että ei nyt kaikki silleen pian niinku ikävinä hommina.
Ja tuota niin, voitin tässä tuota, kävin tuossa kombinissa tuossa. Se on vähän niinkö Sivaan, vähän niinkö Sivaan tapainen. Siellä saa sitten semmoista ruokaakin. Tää oli jotain viilihommaa, se on vähän mennyt pilalle jo. Tuossa viimeksi voitin tomaattimehua ja herra Sakarimies voitti tuommoista vettä, vesihommaa voitti. Suoraan Alpeilta. Siinä voidaan vähän miettiä, että täällä tuo kraanavesi on vähän paljon huonompi laatusta kuin Suomessa. Että kyllä sitä juo, mutta se ei voi verratakaan siihen, mitä Suomessa saa suoraan kraanasta, hanasta. Joo. Ja tässähän näin sunnuntaipäivää vietetään täällä näin. Tuossa on koulu tuolla tien toisella puolella. Ollaan tässä pellolla. Pellolla ollaan ja... Oh! Tässä näkee. No aurinko on pikkasen ollut, mutta se oli tunti sitten vielä ihan melkein zeniitissä, että... Tuossa on minun jalat. Ihan melkein tuosta pään päältä, ei oo paljon. Tosiaan. Ja niin. Mitähän siinä oli vielä homma? Eetu-bakki. Niin, eetu-bakki. Joo. Siinä menee nuo junat, menee tuota puolen tunnin välein, menee tuota keskusta. Maksaa tuota 3-4 euroa aina mennä sinne yhteen suuntaan, niin se on aika tyyristä hommaa, niin sinnehän ei kyllä joka päivä viitti mennä. Niin, monestihan me ollaan käyty tuolla ihan keskustassa, niinkö. Ollaankohan viittäkään kertaa käyty. Jotain semmonen ehkä. Hintataso on tosiaan aika samanlainen kuin Suomessa. Liha on tosiaan aivan hirveän kallista täällä. Proteiinia ei saa oikein mistään. Muuta kuin topusta ja se on ihan hirveän makusta. Se on tosi halapaa, joo tosiaan. Mitä se oli? 30 ja 40 jeniä semmonen. Muutama 100 grammaa. 400 grammaa 40 jeniä. Ostin tota, se on niinku raakana sitä, mutta se on melkein mautonta, mutta se on semmoista vähän iljettävän makuusta kumminkin. 30 senttiä maksaa euroissa. Niin. Elikkä niin, 30, niin euroissa 30 senttiä tosiaan, 400 grammaa. Siinä on tosi paljon proteiinia kyllä on. Niin, se on, kerroinkohan mä sitä ruoasta nyt vielä, että siitähän mun piti alkaa niinku kertomaan, elikkä... Eikä ne ainakaan laihtumaan pottunut. No en nyt tiedä, no se vähän riippuu tietenkin, kun tässäkin nyt ostin pari pussia sipsiä ja tämmöstä. Tuota, se näyttää, että se on aika, ois vähän rasvasta, mutta siinä kumminkin on niitä kaloreita tosiaan tosi paljon. Että tuo on niinku friteeraa, se on aika suosittu, että pannaan vähän kaiken näköistä pottumuusia ja kalaa hommaa ja vaikka mitään niinku friteerataan. Ja sitten no ruoka on tosiaan japanilaisen ruokaan tuolla dormissa tutustunut, kun siellä on tosiaan semmoista, millaista se sitten onkin. Aika niinku mietoa kumminkin, että ei oo mitään semmoista suomen kiinalaista, vaikka tässäkin tuli opittua se, että oikeasti siellä syödään niitä jotain pähkinähommia, että ei oikeasti mitään tulista hommaa Kiinassa oikeasti syy. Sit tuota noin. Joo. No eiköhän se ollut nyt siinä vähän. Se päivityshomma pitää katsoa, jos niitä videoita jaksaa vähän laittaa vähän. Nyt enemmän niitä on kertynyt aika paljon. Hei hei.